Niin Toni, tässä Jarmo, mutta muthan sä jo tunnetkin ihan livenä, in real life, niin kuin sanotaan. Kiitos tuosta viimeisestä videosta. Mähän olin yksi näistä, jotka vähän ihmetteli ja kyseli, että minkä takia sä lähdet tekemään YouTube-videota. Perustelut ja motivointi sille oli kieltämättä ihan hyvät ja järkeen käyvät. Kun mä tässä itsekin seison kameran edessä antamalla videokommentin sulle, koska mä tunsin, että tuohon videoon on pakko antaa videokommentti, niin kieltämättä tuntuu siltä, että on hieman, en nyt alasti niin kuin sä sanoit, mutta olen astunut oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Tykkään esiintyä itse asiassa, vetää esityksiä, opettaa ynnä muuta ja olla julkisissa paikoissa, mutta jollain tavalla kylmän kameran silmään tuijottaminen ei ole sitä ominta esiintymistä, niin minä odotan, että minulla on yleisö edessä, johon voin tehdä vaikutuksen ja josta voin lukea ja saada välittömän feedbackin, en tykkäyksiä tai laitetuksia, vaan elää yleisön mukaan. Varmaan kyse on siitä samasta asiasta, mitä niin live-näyttelijät ja muut puhuvat siitä yleisen tai teatteri yleisen edessä olemisesta. Mutta sun videot, Toni, on tosi hyviä. Mä tykkään niistä. Ne on käsikirjoitettuja, ajateltuja, pohdittuja. Niissä käsitellään mielenkiintoisia asioita. Sä oot hyvä videobloggaaja. Ja sulla on yksi videobloggaajien, voisi sanoa, aateliin kuuluva ominaisuus. Sulla on tämä ihana pukin parta, joka tarkoittaa sitä, että sulla on persoonallinen piirre myös visuaalisesti. Itse asiassa mä vähän feikkaan, mä kaivoin nämä lasit naftaliinasta itse, kun mä annoin sulle palautetta. Nämä on ne kuuluisat lasit, jotka hajosi jalkapallomaalivahtiottelussa tai taittuivat ja ajattelin, että kaivaapa naftaliinista, niin mullakin on joku persoonallinen piirre tässä. Me tunnetaan aika paljon sosiaalisen median parissa puuhaavia ja työskenteleviä ihmisiä. Ja kieltämättä, kun sä sanoit, että moni piiloutuu tekstin taakse, mutta tekee mieluummin tekstiä, jakaa kuvia, kun astuu esiintymän kameran eteen. Kameran edessä on kieltämättä, pitää olla paljon suorempi jollain tavalla. Ajatusten pitää olla klaarempi kuin tekstiä, jota voi hioa tai kuvan, jonka voi nopeasti napata ja pistää nettiin. Aika jännä juttu itse asiassa, kävin miettimään näitä yhteisiä tuttaviamme, niin itse asiassa meidän seniorimmehan on videosukupolve. Mr. Personal EU alias Kurt, hänhän on julkaissut videoita jo vuosien aikana livestriimaten ja tuottaa niitä nettiin. Aivan loistavaa, eikö vain? Jos pitäisi miettiä, mikä hyöty tällaisesta niin kuin videokameran edessä olemisesta on, niin ainakin oppii esiintymään. Eli vaikka sä puhutkin kameralle, niin sä opit esiintymään, koska sä näet myöhemmin mahdollisesti tiettyjä piirteitä, joita sä toistat, tai niin sä voit puhua tai käyttää jotain tiettyjä termiä, jotka toistuu sun puheessa. Eli sä pystyt hiomaan sun esiintymistaitoja. Sä sanoit, että sä haluat nyt oppia, mitä nuoret tekee YouTubessa. Itse asiassa mä voisin sanoa, että ehkä juna on ajanut siinä suhteessa ohi. Nuorten uusi ikäpolvi on jo mennyt toisiin palveluihin. Olet varmaan kuullut tai lukenut ehkä mun blogimerkinnän YouNow nimisestä kanavasta, jossa nuoret broadcastaa live-videota nettiin ja live-video jatkuu niin pitkään, ainoastaan niin pitkään, kun muut tykkäävät sitä videota. Jos ei ole tykkäjiä, sulla ei ole niin sanotusti broadcasting aikaa. Live-rating-systeemi siis, aivan jännä juttu. Tuossa sohvalla, joka tässä vieressä on, siinä mun tyttärini on tehnyt näitä YouNow lähetyksiään ja soittanut ja videoblogannut nettiin sekä suorana että on demandina. Eli nuorillehan tämä on ihan, voisi sanoa, jokapäiväistä touhua. Meille vähän vanhemmille tämä on uusi juttu ja ehkä meille Toni vähän nauretaan. Sulle ehkä,
kun sä aloitit tekemään näin, mutta samalla ehkä hieman, ainakin mä ihailen sua. Sä oot tehnyt todella hyvän jälkeen. Mistä muuten noin hyviä introja saa ja outroja? Jos mullakin olisi sellainen, niin kyllä mäkin videoblogittaisin vaikka joka päivä. Mutta sanotaan, kun on Windows Movie Makerillä liikenteessä, niin sillä ei tovin näyttävä videota tehdä. Mä tykkään tekstistä, mä tykkään kirjoittaa. Tää oli uusi kokemus, mutta halusin, koska sä kysyit sitä suoraan, niin antaa sulle videopalautteen. Mä tykkään hioa mun tekstejä ynnä muita vastaavaa, mutta tämäkin oli itse asiassa kiintoisa kokemus. Ehkäpä minäkin voisin aloittaa videoblokkaamisen, mutta en ennen kuin mulla on tollainen hyvä intro niin kuin sullakin. Kiitos Toni Nummela. Pysytään kanavalla. Moi!